vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten. Hola, meillä sen nimi on Jonne Loks ja tervetuloa uuden videoparin tai videoajan on. Kesä 2022 random aamu vlogi. Joo, noin kynsiä oli kiusaamassa. Tänään on se päivä, kun mä saan noin kunnon kameran käyttöön. Tai siis kunnon puhelime, missä on kunnon kamera. Sillä kelmaa kuvailla. Miettikää. Mä vlogailin menee koko kuu. Menee koko kesäkuu. Tällä puhelimella, mitä mulla on nyt käymässä. Ne oli siinä huono puhelin, että nää ylikuumennus on aika herkästi. Muistaakseni noin A12 ei oo niin herkkä ylikuumennuma. Mut noin A02S. En tiedä miksi. Joo. Voisi viikonloppuna mennä kävelylle. Perjantaista sunnuntaihin kello 20 tai 21. Riippuu, että mihin noin aurinko laskee, niin silloin mennään kävely. Hei, nää niin, että heti kun on aurinko tarpeeksi laskenut, ettei ole niin kuuma kävellä, niin mennään heti kävelylle, kun aurinko laskee. Mä en laskenut, niin heti mä menen kävelylle. Ei mä oon enää sen Lightning Festivalin ensimmäisen päivän jälkeen ennen auto on enää seurannut meikäläistä. Ihme Jonne ja kun halus seurata mihin mä menen. Sen jälkeen kun mä lopetin sen YouTube-liveni, niin ei oo enää kuulunut yhtään siinä valkoisesta autosta. Ja on hyvä asia, että ne ei saanut mun osoitetta selville. Olisin voinut toki striimata tunnin. Hei, olis varmaan pitänyt striimata paikalla tunnin. Ja lopettaa sitten live. Voisko se sit kummiskaan lopettanut? En mä tiedä. En tiedä mikä juttu oli, kun Jonne ne piti seurata meikäläistä, et mihin mä menen. Härsyttävä tunne se. Olis ehkä pitänyt piiloutua niitä Jonneja.
Nää ei ollut hyvä piilopaikka. Tänään hyvä ruoka palkkeessa. Ja ne on broilerin nuggetit ja riisi. Joo. Näin on. Minä kellokin on repi. Joo, 8:30. Joo. Ja minä poika vaan kävelen. Ja mulla on edelleen itäpaita päällä. Niin vaan voi olla, että tänä nyt jälkeen, kun mä pääsen töistä, niin menen suihkuun ja sitten pelistriimaan ja sitten laulustriimiin ja sitten on joulukistriimi vuoro. Ai, no niin. Vois tänä ehkä striimata 2 kertaa pelistriimiä. Joo. Joku nämä vlogin nimi on aika myöhään, niin ihan hyviä elämä. Jotta muutakin liveistä kuin kotia. Aina yritän. Jos olis. En mä tiedä, johdu se siitä, kun mulla on niin huono puhelin, että olis netti huono. En tiedä, mistä se johtuu. Et mulla on netti hiras. Vai olisiko tää ilma? En tiedä. Joo.
Näin on. Mut joo. Se on moro. Ilo kanava. Hei!